Se on murjesta. Sitä teollisuutta nyt kovin pitäisi saada lisää, mutta kun ei ole oikein paikkaa, mihin mä sitä tekisin. Tänne ehkä pystyisi. Tohon tota. No, toi piti laittaa. Otan nyt siitä keskeltä sen. Tonne tollanen ja tonne tuonne pikkuliikenneympyrä ja tuonne tuon kokoinen, niin sieltä pääsee sitten kiertämään. Noin, ja katsotaan, päästäänkö me täältä. Täältä tulemaan tota jostain välistä. Tonne. Nyt täällä asutusta miten lähellä ei oikein oo. Tonne tarvitaan kauppoja, niin tehdään niitä. Toi nyt vaan päivittää sitten. Tämähän on siis moottoritieno nyt tässä välissä. Mä mietin sitä, että pitäisikö se nyt vaan päivittää. No miten tää nyt ei kelpaa, jos siellä motariki pystyy olemaan? Jep. Oho, nyt meni kyllä. Siihen jäänyt tommonen mutka sit, ei auta. Nyt on ollut tarkoitus mennä.
Minneköhän toi on niinku mennyt joskus? No niin, on täällä noin sitten, mutta katsotaan vähän mitä tuolta. No nyt olisi töitä tarjolla, mutta verot on liian isot. Yrittänyt nostaa, että mä saisin tätä taloutta vähän kuntoon, mutta tää on noille nyt. Tietysti pienet. Katsotaan vaikuttaako toi. Vaikuttaako toi sit johonkin, mutta kauppoja tää nyt rakentuu kohtuu tiuhaa, mutta siihen ne vähän sit jääkin. Mikäs näin lähetään? Airpollution, okei. Ei nyt täällä vaan niinku yksinkertaisesti lähe pyörimään. Mä en oikein tiedä minkä takia. Miksi ne mene tonne töihin? Miksi niinku ylipäätänsä tän alueen arvo kasvo niinku. Tää on mun viimeisen alue, mitä mä oon rakentanut, ja sit se vaan yks kaks niinku kasvo. Mikäs täällä? Mitäs täällä? Mitäs tää toimii? No ei kauhean hyvin. Kyllä niinku kuskaa koko ajan, mutta kaksi muuttaa kuukaudessa. 400 muuttaa pois kuukaudessa. Et ei enää niin, niin tyytyväisiä oo. Työttömyysaste on sitten taas, se on oikeastaan ihan ok mun mielestä. Nyt teki vaan, sieltä tulee noin vähän. Eksportti. Ah, nyt se on pienentynyt noin paljon ilman koska. Mitäs noin muuten maksaa? Megawattia. Mulla oikein on paikkaa, mihin mä pistäisin tällaista.
heti näihin niinku uutta rakentuu, mutta ne muuttaa sitten pois kans saman tien. Tai jättää muuten vaan tyhjilleen nää, niin ei tästä nyt niinku mitään hyötyä. Ja mä en oo vielä ihan niinku sisäistänyt sitä, että mulle ei tuu niinkun, mulle ei kertaako tullut tätä high density niinkun vielä vaatimusta yhtään minnekään, ja tätä on tullut todella todella vähän. Et mitä niinkun mun täytyis, mitä mun täytyy tehdä toisella tavalla, jotta nää niinkun lähtee. Koneen tuli tosta muuten mieleen, mikäs on roskien tilanne. Ei oo kyllä mikään kauhean hyvä. Tarvittais kyllä uusi kaatopaikkaa. Tossa toi yks. Mutta tuolla. Täällempänä ei ole sit varsinaista niinku kaatopaikkaa. Ei mulla oikein mitään paikkaa, minne mä täällä voi laittaakaan, paitsi täällä ehkä. Tehdään nyt ensin vaan tommonen ja katsotaan sitten myöhemmin sitä sitten, että tää jotenkin tällä hetkellä kauheasti niinku etene mihinkään, koska täällä on noit niinku samat vaatimukset vaan kerta toisensa jälkeen. Ja kautta täällä vetää autoa paljon. Pitäisikö mun päivittää toi tosta asti jo? Tosta asti jo kolmekaistaseksi. Tänne. Tänne kahta kaistaa. Päivitetään peräti nelikaistaiseksi. Päivitetään se itseasiassa tuolta asti. Tämä tuli nyt vähän hassuksi. Thank you.
kolmeen kaistaa. Täältä muuttuu tuohon 40. Tosta. Mikä niinku ihan kauheen ryysis oo. Tuli itse asiassa mieleen, että mä en ole nyt kertaakaan kattonut, että miltäs meillä toi varsinainen liikenne niinku näyttää. No joo, tosta se nyt on, mutta lähdetään täältä ihan alkupuolelta. Volume. Taas täällä nyt niinku volumen puolelta. Eli täällä on esimerkiksi aikamoinen ryysis. Täällä on vähän, hetkinen, täällä on kolari. Tää näyttää nyt esimerkiksi vähän turhan kapeelta. Pitäisikö tätä nyt päivitellä sitten? Kolmekaistasella. Mahtuu tähän vielä jopa päivittämään. Varmaan vähän jeesaa tota. Liikennevirtaa, katsotaan sitä. Tää nyt ei yllätä, että täällä nyt mennään. Tää on aika rauhallista, mutta täällä. Täällä on yllättävän vilkasti, jo. On niinku kokonaisuutena toi. Ihan ok. Tää väylä niinku täällä ehkä on tätä pahinta osastoa melkein. Mites noi, kun noi ratikkakiskot on nyt tuolla. Miten tää nyt toimis oikein sitten?
En muista yhtään, miten näitä tehtiin. Ei, mä olen väärässä. Toi, no niin, tää selittää. Menee aina tonne oikeeseen reunaan, silleen sitä ei niinku pysty sen suhteen tavallaan tekemään yhtään mitään. Teollisuutta pitäisi jälleen kerran saada. Mitä mä voin tehdä sille? Ihan kauheasti muuta nyt tässä tavallaan tehdä, kun yrittää vähentää noita saasteita ihan vaan puita istuttamalla. Tässä menee taas jonkun aikaa, että nämä puut kasvaa tänne. Nämäkin esimerkiksi muistaakseni mä oon istuttanut itse tähän, niin ne on kasvanut. Eikö hetkonen, oliko se toi? Nyt mä oon ihan hukas edes. Eiku joo. Tämän laitoin tänne, niin nämä mä istutin tähän kaikki, eli nämä on niinku kasvanut nytte tän kokoisesta tollaseksi. Ja se on tuolla vähentänyt niitä saasteita, niin mä en nyt oikein voi muuta tehdä sitten, kun toivoo tänne sitä samaa. Mutta, mistäs me tehdään nyt tilaa tolle? Tuolle teollisuudelle. Hetkinen, ostinko mä tuon? Missä ne rajat täällä nyt menee oikein? Tossa oli mun toi alue tossa kyllä. Sit sais metsäteollisuutta tehtyä. Tosta vaan. Eipäs kun mä teenkin tällä. Missä täällä nyt menee kaupungin rajat? Tuolla ja tossa.
Tonne tehdään taas sitten motari nelikaistaisena vähän matkaa. Noin, ja sitten meidän täytyy toi vielä. Ei, katsotaan, millainen se tää nyt on. Tää tulee täältä yhtenä kaistana. Mä laitan noihin. Noihin tommoset. Tullut nyt mitään hyötyä. Päivittää tätä tollaseksi. Tuolta täytyy nyt ottaa ainakin noi pois. Tossakaan olla noita. No, mitäs mä nyt teen? Nyt täältä pääsee, tuolta pääsee pois. Vaihtaa kyllä. Tommonen ja... Peks. Toi menee vähän jotenkin hassusti. Oho, nyt toi menikin noin, että tosta ei pääse. Ollenkaan.
Mites mä ton nyt korjaan? Pitäkö mun laittaa... No niin, nyt ne pääsee ainakin oikein. Oikein menemään siitä. Täytyy tota vielä kyllä muokata. Kyllä kaipaisin, että tässä olisi silleen, että tämä niinku muokkaisi vaan toista päätä, että se niinku kaarevuus ja kaikki tommonen muuttuisi, koska tämä nyt on vähän typerää. Kot siinä ihan sama. Joopa. Kauppoja taas pyydetään, mutta kun ei mulla oikein mitään, minne mä niitäkään laittaisin. Mutta tänne teollisuutta pyydetään, niin me laitetaan tänne metsäteollisuutta. Tää tarvii sen... vesi... vesipuolen ja... sehän meillä lähteekin täältä. Saadaan sinne. On lainarahalla taas käytetty kaikki tota rahat.
Mitä kun toi pukittaa? Nyt se ei anna sitä edes. Nyt se ei anna edes jyrätä sitä. Voi nyt. No niinpä tietysti. Ei. No niin, nyt meni miinukselle sit jo. Ei vitsit, se ei anna tuhota noita. No, nyt se menee miinuksella. Tai miinukselle. Ei mulla varmaan vaihtoehtoa muuta kuin nyt lähtee vaan. Vaan sit laajentamaan tätä. Olin ajatellut siis asuntoja tähän puskea, mutta ei se nyt ihan sit menny niin. Otan tonne sit asunnot. Niin, niillä on lyhyt matka töihin, jos ei muuta. Varmaan ihan kauhean kaukana olisi enää tästä. Täytyyks mun nyt ottaa vaan lainaa edelleen lisää ja sit yrittää vaan maksaa se. Maksaa se kokonaan pois. No, ei tässä auta kun koittaa sinnitellä, että pääsis siihen seuraavaan, oliko se Small City-kohtaan, koska noin sit mä saisin taas rahaa. Mut mä en ole lähelläkään sitä pistettä, että mä saisin tän kannattavaksi ja tää tulee menee konkurssiin jossain välissä. Mut katsotaan kuinka vuosiin kestää. Se on nyt tältä erää. Morjesta!